Terveydyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on näistä lakoista, on ollut lehdissäkin vähän puhetta ja haastateltu. Myöskin sellaisia henkilöitä, jotka eivät aio lakkoihin osallistua. Ja kun niitä kuuntelee, joita on niin jo kasvava määrä, niin he perustelevat sen sillä, että he, he eivät tämmöiseen poliittiseen lakkoon halua osallistua. He eivät jaa näitä tuota, päämääriä, jossa on enemmänkin ammattiyhdistysliikkeen tapa yrittää kasvattaa valtaan. Se estää näitä työmarkkinaa ja muita uudistuksia. Heillä on erilainen vakaumus, ja he aio lakkoihin osallistua, vaikka siis sehän on niin kierroa tuo peli, että kun näillä ammattiyhdistyksillä on nämä isot varat, jotka on voineet sijoituksilla ja muilla, kun ei maksaa veroja, niin he maksavat lakkopäiviltä korkeampaa korvausta kuin mitä saisi normaalista työpäivästä. Eli sitä tavallaan voidellaan, että mennään sitten lakkoon. Ja kun tässä näitä ihmisiä, jotka ei mene lakkoon, niitä on yhä kasvava joukko, niin he sanovat, että kun tässä ei ole niin kuin mitään järkeä, koska nyt työehtosopimukset ovat voimassa. Ja sitten kun tulee uudet työehtosopimukset, niin siinähän ammattiyhdistysliike voi neuvotella ihan niin kuin se haluaa, siis niistä työehtoista ja muista. Ei, ei ole mitään sellaista niin kuin paikallista sopimusta, ei, ei sitä voi niin kuin kasvattaa, jos ei siitä sovita sitten työmarkkinapöydissä. Eli tässä haiskahtaa, että on vain ihan poliittista vihervasemmiston raivoa siitä, että, on, että ei ole hallituksessa. Ja todellisuudessa näistä kysymyksistä ei halutakaan keskustella eikä tehdä sellaisia ratkaisuja, kompromisseja, joita on tehty Pohjoismaissa ja muuallakin. Ja ne on osoittautunut hyviksi. Jos on joku epäkohta, niin siitä voidaan sitten neuvotella, mutta kun nämä ammattiyhdistysliike sanoo, että se ei se mukaan haluaa neuvotella, mutta käytännössä he eivät anna periksi mistään. Sehän on poliittisesti, kun ei vasemmistoliitto halua antaa periksi mistään, SDP tekee saman tempun. Mutta Akavan, tämä puheenjohtaja taas sanoi, että on se kumma, että hallitusta arvostellaan ja tätä sen niin kuin, tuota, ohjelmaa, mutta että he on ainoat, jotka edes halu, että he, haluaisi oikeasti neuvotella niistä asioista, mutta muut ammattiyhdistyskeskusjärjestöt eivät. Ja se syy, miksi ihmiset osallistuu tuota lakkoon, kun on sitä kysytty, niin on osa, jotka on siis vasemmistolaisia, niin heillä on aatteellinen syy ja sitten on se ryhmäpaine, koska monesti voi siellä työpaikalla tulehtua ne välit, jos joku on niin sanotusti rikkuri. Mutta monilla työpaikoilla on myöskin ollut ymmärrystä siitä, että toiset haluavat tehdä työtä, vaikka varhaiskasvatuksessa he eivät halua unohtaa ja laiminlyödä niitä lapsia. Ja kun ajatellaan, että esimerkiksi nyt ajetaan näitä tiettyjä tehtaita alas, esimerkiksi elintarviketeollisuudessa, niin siinä tulee hirveä hukka näistä ruuista. Eli tämä on ihan kauheita tällaisessa tilanteessa, jossa tosiaan äh, tuota, ihmisillä on taloudellisesti monellakin vaikeita, niin ajetaan sellaiseen tilanteeseen, että valtavasti ruokaa menee hukkaan, kun sitä ei voi enää sitten säilyttää. Se menee pilalle. Ja eikä se täytä niitä vaatimuksia, mitä sitten. Eli on tämä älytöntä touhua. Mutta tämmöistä tämä maailma on. Ei järki hoi, älä jätä. Ja mun mielestä se näkyy juuri siinä, että niin kuin Jussi Allaho esimerkiksi on rauhallinen ja selittää asioita ja perustelee ne järkevästi niin näillä on kauhea kiihko näillä vihervasemmistolaisilla. Pekka Haavisto nyt pelaa tämmöistä pokeria, mutta kuitenkin siis, jos katsotaan nyt näitä vihervasemmiston puolueen muitakin edustajia, ja niin kyllä semmoinen kiihko on olemassa. Ja se on aivan älytön. Siis siinä ei ole niin asioista kysymys, vaan siitä tämmöistä tunneperäisestä kiihkosta ajaa jotakin ja arvostella ja estää toisia toteuttamasta sitä, että Suomen taloutta saataisiin paremmalle tolalle. Ja kuvaavaa on, ettei tällä vihervasemmistolla esittää mitään järkeviä keinoja työllisyyden parantamiseksi tai talouden parantamiseksi. Ja nyt meillä on jo ulkopuoliset tahot, jotka vaatii näitä talouden vielä kovempaa tasapainottamista. Sen sijaan, että yritettäisiin yhdessä viedä tätä kansakuntaa eteenpäin, niin meillä on tämmöinen vihervasemmisto, joka on asemoitunut sitten tällainen kulttuurimarksilaisittain. Eli he yrittävät repiä tämän vanhan kulttuurin, joka Suomessa on alas. Ja tuoda tarjota jotakin sellaista, mikä on täysin epäselvää, mitä se on. Ei ainakaan mitenkään hekään osaa sitä perustella. Ja nyt sitten, että lähdetään tämmöiseen poliittiseen lakkoiluun ja yritetään vaan vaikeuttaa hallituksen ja eduskunnan työtä tähän ulkoparlamentaarista, koska eduskuntahan ne tietyt lakipäätökset pitää tehdä. Ja nyt ikään kuin ammattiyhdistysliike yrittää käyttää tämmöistä veto mitä sillä ei demokratiassa pitäisi olla. Tämmöinen tämä on tämä tilanne. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukuttakin saa. Kaikkea hyvää teille. Hei hei!